Luo uusi sähköpostiviesti napsauttamalla uusi. Vastaanottajakenttään lisäät vastaanottajia kirjoittamalla nimen alkuosan. Voit lisätä samalle riville useamman vastaanottajan. Käytä piilokopiota siinä tapauksessa, että et halua heidän tietävän, kenelle kaikille tätä viestiä on lähetetty. Tässä oppilas 1 ei tiedä, että oppilas 5 on saanut tämän saman viestin. Valitse otsikoksi tarpeeksi selkeä, jotta se erottuisi saapuneiden joukosta. Jos tämä on erityisen tärkeä viesti, eli haluat siihen huutomerkin, valitse täältä tärkeydeksi suuri. Muotoiluvaihtoehdot saat näkyviin tällä kuvakkeella. Kuvia voi lisätä tällä kuvakkeella. Kuvan koon voit muutella oikea-klikkaamalla ja valitse koko pieni. Voit lähettää liitetiedoston. On mahdollista lähettää OneDrivesta omat tiedostot, sellaisia, joita on jaettu, ryhmien tiedostoja tai jonkun tiedoston omalta tietokoneelta. Valitsen tästä tiedoston OneDrivesta. Voin vielä valita, liitänkö sen OneDrive-tiedostona, jolloin kaikki muutokset näkyvät aina ajankohtaisina tai sellaisena kopiona, jota ei jälkeenpäin muokata. Näen tästä, että vastaanottajat voivat muokata tätä tiedostoa. Sen voin muuttaa täältä. Nyt vastaanottajat pystyvät vaan tarkastella tätä liitetiedostoa. Haluan kuitenkin antaa heille mahdollisuuden muokata. Viesti on valmis ja lähetän.